No niin, Koivukylän demareiden ensimmäinen kehittämisohjelma-ilta takana. Tänään oli aiheena turvallisuus ja siitä meille oli puhumassa Vantaan järjestyspoliisin päällikkö Jarmo Ojala Itä-Uudenmaan poliisista. Vantaa tällä hetkellä kuuluu Itä-Uudenmaan poliisipiiriin tässä järjestyspoliisimielessä. Ensinnäkin hyviä asioita voi sanoa, että rikosten määrä on viime vuosina ollut vähän laskussa. Oikeastaan näpistyksiä lukuun ottamatta. Näpistykset on kasvanut johtuen näistä bensavarkauksista, jotka ovat viime aikoina lisääntynyt. Jos on kokonaismäärä ollut laskussa, niin toinen hyvä asia on se, että Vantaalle ei mitään hirveän isoja alueellisia eroja ole, että ei ole enää semmoisia lähiöitä, joissa olisi erityisen paljon rikoksia, toisaalta alueita, joissa olisi erityisen vähän, että aika tasasta on ja ei mitään ihmeellistä. Turvallisuuden tunnehan on aina hirveän henkilökohtainen asia. Yksi asia, mihin turvallisuuden tunne vaikuttaa tosi paljon, on joukkoliikenteen käyttäminen. Tätä on ihan tutkittu ja sen takia joukkoliikenteen turvallisuutta on pyritty parantamaan viime vuosina ihan kunnan toimesta, kaupunkien toimesta, kaikkien pääkaupunkiseutukuntien toimesta, ja siihen on saatu vähän parannusta. Kaupunkia kannustetaan joukkoliikenteen lisäämiseen. Ongelma on vaan tällä hetkellä, että kannustimet on ihan väärän suuntaiset. On tietysti kestävän kehityksen mukaista, että mahdollisimman moni ihminen käyttäisi joukkoliikennettä työmatkoilla, harrastusmatkoilla. Mutta tällä hetkellä on tilanne, että jos esimerkiksi kaikki Vantaan autoilijat ryhtyisi käyttämään joukkoliikennettä, niin Vantaa, jos ei nyt ihan konkurssiin menisi, niin rahat loppuisi. Eli aina jokaisen joukkoliikenteen käyttäjän mukana kunta lähettää noin puolet siitä lipuhinnasta mukana, eli subventoi sitä. Ja tämä kannustin on vähän hullunkurinen. Samalla toisaalta kuntia kannustetaan, mutta lisäämään joukkoliikenteen käyttöä, niinhän me tehdään, mutta toisaalta sitten samaan aikaan se sama raha saattaa olla muilta toimijoilta pois. Joudutaan asettaa koulut, terveyskeskukset, monet muut asiat vastakkain. Tähän pitäisi saada muutos. Jos valtio haluaa kannustaa kuntia käyttämään joukkoliikennettä, niin silloin tämä tuki pitäisi saada kannustavaksi. Suurten kaupunkien joukkoliikennetuki on hyvä avaus. Tällä hetkellä se on kuin ininä metsässä, eli noin vain 10 miljoonaa euroa, vähän alle. Siitä osa kohdistuu pääkaupunkiseudulle. Tämä on asia, joka on tärkeä ensi hallituskaudella. Jos oikeasti halutaan joukkoliikennettä tukea ja saada ihmiset käyttämään joukkoliikennettä, niin kannustinjärjestelmä kaupungeille tässä joukkoliikenteessä pitää olla kova. Jos halutaan lipuhintoja laskea, niin siihen ei tällä hetkellä kuntien varat riitä. Siihen tarvitaan myös valtion mukaan. Ja ehkä, jos me saataisiin esimerkiksi maltillisesti valtion ja kuntien yhteisiin toimiin laskettua, niin ehkä määrää voitaisiin, joukkoliikenteen kokonaiskysyntää voitaisiin saada kasvatettua ja sitä kautta näitä liikennejärjestelmiä. Toinen asia, mikä joukkoliikenteeseen liittyy, on tietysti nämä investoinnit. Ja tällä hetkellä niin näyttää siltä, että valtion varat investoida pääkaupunkiseudulle ei ole mitkään järjettömän isot. Just tuli VTT-raportti, että monesti kun valtiolla tehdään päätöksiä liikenneinvestoinneista, niin ne tehdään muilla päätöksillä kuin sillä, että missä olisi se paras tuotos-panossuhde, missä se olisi tehokkaimmin käytössä tämä raha. Tämä on myös tosi tärkeä asia. Esimerkiksi Pisara-radan rakentaminen parantaisi pääradan kapasiteettia ja sitä kautta joukkoliikennemahdollisuuksia esimerkiksi pääkaupungilla tosi paljon, ja sen takia se olisi tärkeää saada liikenteeseen. Nyt tällä hetkellä iso osa liikennerahoista menee muualle Suomeen, jossa liikennettä ei niin paljon ole, ja toisaalta joukkoliikenteeseen samalla tavalla kannusteta. Nämä on yksi tärkeitä teemoja, ja näistä jatketaan seuraavalla kerralla. Moi!